Moikka! Heippa! Tervetuloa Ketjusilmukoihin. Minä olen Piki. Ja minä olen Inari. Eikä sanota, että minä olen se tytär ja se on se äiti, Ei. koska Jos se... ei huomaa. Siinä saa olla huomaamatta. Koska se on superloukkaavaa. Jotkut lipevät vanhat miehet luulee olevansa jotenkin kamalan kohteleita, kun ne sanoo, ei teistä huomaisi kumpia äiti ja tytär. Niin. Ja siitä asti, kun me ollaan 15. Niin on varmaan tuntunut oikein. Itse tuntuu kohottavalta. Niin, ei ole kiva. Ja tervetuloa taas meille Sinilään. Täällä olemme Paavo, hei. kutomisen parissa. Sie et tarvitsi nyt olla siinä, Paavo on siis koira. joka yrittää tunkea tähän meidän väliin. Sä otit muuten sen suoraan ulkoa sisään. Se haisee ihan hirveelle Niin ulolle. haisee. Ihan niin näysyksi. Älä viitti. Paavonen. Meillä onkin tänään teille varattuna ohjelmaksi Sinilän kauneimmat keskeneräiset. Haluatko se tulla Paavo esittäytymään? Kehtaako sitä esittää? Tällainen on Paavo. Kääpiösnautsari siis. On se kyllä ihan nypitty turkki. Paavonen. Se voit katsoa tuonne päin. No niin. Paavo on just täyttänyt itse asiassa 1 vuotta. Silloin on ollut meillä on ollut aikamoinen vuosi, mutta nyt se on alkanut vähän rauhoittua. Niin. Ja hienosti pärjää täällä maalla. Nyt se voi mennä omien luitten kimppuun. Et se ei päässyt sylipaikalle. Siinä on nyt käsityö, kun lapset on tuossa ulkona. Aloita siellä. Noniin, minulla on tää, mikä minulla on keskeneräisenä nyt ihan ollut vain hetken keskeneräisenä, on Maaria Niina Laitisen Maaria sukka. Tämä on musta ihan hirveän kaunis. Mä tykkään kaikista eniten tämmöisistä, missä menee tässä päällä joku ihana pitsineule ja muuten on sitten siis ihan tasasta. Täällä oikein 2 nurja sit ihan tasasta. Tämä on musta ne kaikkein kauneimmat jalassa. Niin mun tuli mieleen, että olisiko pitänyt alustuksessa kertoa, että mikä meillä oli idea näissä. Kun minä toin meidän melkein kaikki noi Novitan langat tänne just sukkalangat ja sitten mulla on sellainen kansiollinen noita Niina Laitisen ohjeita ihan josta 2000, just yhtä ohjetta katoin 2016 hän on tehnyt. Minä olen tilannut silloin jo niitä ohjeita aikanaan ja niin mietittiin, että täällä voisi ottaa projektiksi, että kudotaan ne kaikki ohjeet ja kaikkia noita Novitan lankoja, kun nehän on Novitan langoille tehty ne suurin osa Niina Laitisen ohjeista. Niin, niin se olisi semmoinen ihan kiva projekti täällä. Sulla oli siellä muitakin vielä, näytät sen sitten muitakin. No minulla on itse asiassa sitten valmiina 1 Maaria sukka. Miksiköhän sille ei ole tulos pari? Sen takia, että minun hermo meni, koska tässä sukassa on 52 grammaa ja tässä kerran lopussa 48 grammaa. No mutta ota uusi kerä. Ja minä en löytänyt heti. Niin, mutta minä en heti löytänyt. Aivan. Niin. Olisit kysynyt. Niin minulla meni hermo. Sitten mä ajattelin, että no antaa olla. Minä teen sitten toisen värisen. Joo, mutta siis tässä on nyt 1 sukka ja 1 se on sitten voinut laittaa sen katuun. Sille se on uudelle sukkablogille, mitä niin. sä silloin ostit. Niin. Joo. No niin. Se voit laittaa. Tässä on varmaan... Vaikka en mieti, ei näillä sukkablogeilla kyllä pitää nää siitä kuviosta. Ei niin. Pitäisi olla se toisinpäin. Niin. Jos olisi semmoinen, että osaisi tehdä sellaisia tollasia, niin voisi kehittää sellaisen sukkablogi, mikä on tarkoitettu pitsisukille. Nämähän on selvästi tarkoitettu noille kirjoneulesukille. No näkyy se tässä vähän. Että... No niin, sitten minulla on täällä 1 Niina Laitisen sukka, jonka en edes muista itse asiassa, mikä tää on. Näytä.
Tää oli sellainen, kun mä viime talven tein koko talven täällä Sinilässä ollessa niin 2 kerrosta kerrallaan. Niin kuin tai 5 kerrosta viikonlopussa. Se on myös kaunis. Niin on, tälle pitäisi löytää nyt ohjeja. Siellä on takanakin jotain. Niin, tää on Niina Laitisen sen semmosesta rakkaustarinasukkakirjasta, missä menee sen semmoinen rakkaustarina. Joo. Mikähän se on? Kummassakohan se on, nyt täytyy etsiä se kirja. Vai ettei taas siitä Merja Ojanperän. Näyttäis näin. No joo. Mä kaivan sen teille tiedoksi, mikä se on, mutta se on joka tapauksessa kesken, koska siitä muuttuu toinen pari. Hei, mutta sille on lankaa. Et eihän tää ole tämän näköinen. Ja No, sitten täällä valkoista on ihan varmasti. minä löysin täältä, tällekin on lankaa. Minun piste. Mutta mä löysin jonkun kamalanhan monimutkaisen näköisen myös. Tai siis ei nyt kamalan monimutkainen. Niin. Tää on kyllä Merja Ojanperän. Joo, siitä. Semmosesta, missä on eritelty ne langan paksuuden mukaan ne ohjeet. Niin, pitsisukkia. Niin. Pitsisukkien taikaa vai? Mm. Joo. Mutta se on kyllä tosi ihana. Tosin se on nyt vaan vasta vähän yli kantapään. Että siinä No, on nyt niinku. kun pääset taas vauhtiin, niin Sitten kun pääsee tähän vähän yli kantapään, tää on just se pahin vaihe. Tää on kuin tiistai. Että sitten olet jo alussa, se viikko on niinku jo alkanut. Ja sitten silleen, että mulla on oikeasti koko viikko vielä edessä. Ja silti ei ole enää mikään viikonlopun niinku sellainen tunnelma päällä. Ja maanantaikin siinä kaikki saa olla töissäkin. Maanantai. Tiistaisin ei saa. Niin. Eikä koulussa. Niin. Eikö tää just niinku tiistaissa ollaan? Oot jo hirveästi kutonut ja sit silleen kaikki jäljelle. Niin. No niin. Tänne se no, mutta kyllä se, nyt sulla on taas enemmän aikaa, kun puutarhahoitoa ei ole niin paljon. No se on totta. Mutta minulla on tämmöisiä keskeneräisiä pitsisukkia. Me on todennut, että elämän liian lyhyt siihen, ettei kutoisi pitsisukkia koko ajan, Niin. koska pitsisukat on ihanampia. Mutta itse asiassa siitä tuli mieleen, että mä aion aloittaa uuden keskeneräisen käsityön jonkun ison nyt talveksi. Itselleni vaikka villapaiden, joka sitten on kesken vielä, kun lapset menee rippikouluun, mutta ei se haittaa. Jos ei sitä koskaan aloita, niin ei se koskaan jää keskenkään. Ei, ja kato, sehän on se Sari Nordronin kirjakin matkalla. Se matkahan siinä on se juttu. Niin, niinpä. Se ei ole matka, eikä aina tarvi olla se. Hei, nyt Paavo, meppä siihen nyt alas, kun minä yritän esitellä näitä, mitä minä Minä olen menen tekemässä. päästämään sen ulos, niin siellä saat esitellä. Niin, No niin, mulla on Pavel nyt tässä Ikänen. aktiivisena keskeneräisenä. No, minä näytän ton kirjan tämmöisestä pientä ja lämpöistä kirja. Niin tästä nämä marjalapaset. Minä sain tästä idean, kun mulla on tämä kirja siis ollut, niin jossain Puikot Viuhu Marjan blogissa oli tehty nämä, minä en muista kumpi teki, oliko Emma, joka teki Marjalle nämä lahjaksi. Niin minä aloitin, mulla on tämmönen Novitan tuuli ja sitten on tuo, mikä se oli, Sirdarin tämmönen, missähän mulla nyt sitten on se toinen kerä tätä. Eli tämmönen Sirdarin snorkli, tämmönen pehmeä ihana lanka. Sori, kästinkö mä tein viime viikonloppuna sulle, kun mä oon ampupiirakkaa sulamaan samat. No niin. Ja tässä on musta hauska tää, kun tässä on tää nyppykerros ja tommonen kierre tai tommonen erikoinen joustin, niin sitten kun niistä pääsee, niin sitten saa posotella sileätä. Musta näistä tulee ihanat, pehmeät. Sitä minä on tekemässä nyt just. Ja sitten mulla on siis aina lukemattomia töitä kesken, kun eri tilanteissa tarvii aina erilaisia. Sitten täällä on yksi sukan alku. Ja huomaatteko tämän eron? Hän kutoo sukkapuikoilla ja minä kudon luupaten. Mm. En sano siitä sen enempää. No
mut hei, toiset syntyy keski-ikäisenä, toiset syntyy moderneina ihmisinä, ei sille voi mitään. Niin tässä on toi Louhittaren luolan lanka. Väinämöistä. Tää kirjava lanka. Tää on joku. Minä itse asiassa luulen, että tää on arvettaa. No tää on semmonen, kun johonkin lähdet, niin autossa helppo ottaa mukaan, kun ei tarvi mitään ohjetta. Sitten toinen autokäsityö on yksi myssyn teelemys. Tässä on se, en muista edes mitä toi on tää toinen lanka. Tässä on silkkiä kuitenkin ja tämmönen löyhäkierteinen ja Isäkerin mohairi. Niin näistä on tulossa jollekin myssy. Sitten mun tuli mieleen, että nämä on, katsot näissä vanhoissa, muistat siellä näitä. Silloin vielä, kun minä olen nämä tehnyt, siis nämä vanhat pussit, niin ei puhuttu mitään projektipusseista. Ne on niitä Mailek, eikö se ole? Ei, kun siis se Tilda. Tilda. Niin. Tilda innoittamalla ommeltu joskus vuosituhannen alussa. Mutta tiedätkö, siellä luuppauksinessa oot kuin sellainen modernista tekniikasta aina innostunut mies, joka tarvii jotkut uusimmat stereot. Ja sitten tämmöisellä sukkapuikoilla, kun menee kutomaan, niin kuuluu se pitkä naisten sukupolvien jatkuma. Niin. Mutta oletko huomannut, että minähän aina ostan aina kaikkia uusia vehkeitä ja koneita. Ja minä olen tykännyt aina jos se olisi mies, niin sinulla olisi niitä elektronisia laitteita. Todennäköisesti, joo. Minun isovelihan on varmaan siinä sinun tyyppinen. Ja me on kuule, kun meidän iskä, että ennenkin on pärjätty. Niin, nimenomaan. Jos ei autoradio toimi, niin viheltää itse. Sama se, mitä kuulee joku taustaääni. Mutta me on sen tässä. Älä vaan ala viheltää, me vaihan autoa. Mutta me on sentään siirtynyt vaaleanpunaisiin sukkapuikoihin harmaista. Ja siinä välissä me on käynyt niissä puupuikoissa. Niin, puupuikoinkin tehdään. Jeps. Miksi lyötteet on kaikki hukassa? No siksi, kun niitä on kuljeteltu tänne maalle kaikkia lankoja. Tää on joku tällainen, olisiko Katian tämmönen. Terveisiä vaan Niikka. Mä en pääse yli. Lapsena, ja oikeasti iskä. Siis siihen maailmaan se autoradio vissiin niin kamalan jotenkin arvokas. Huonosti kuulu. Ei vaan arvokas. Niin, koska kun ostaa autoa. Niin, koska kun me ostettiin yksi uusi auto, niin siitä se edellinen omistaja oli ottanut sen autoradion pois, että siinä oli vaan kolo. Ja sitten me ei ostettu siihen. Niin sitten kun me matkusti iskän kanssa 200 joskus harvoin, niin sitten me vihellettiin yhdessä kamalan lujalla, koska koskaan ei saanut mieltää silloin, kun se oli paikalla. Oi niitä aikoja. Niin, kukaan ei varmaan muista juuri semmoista enää, että autossa ei olisi radioa. Joo, ajattelin, kun nyt voit katsoa niin telkkaria siitä kännyköistä vaan. Jeps. Tänäänkin lapset suri, että me ei voida lähteä iskän kyydissä pois täältä. Sillä ei ole kahta kännykkää, me tarvitaan molemmat kännykät katsomiseen. Niinpä. Että älä luule, että ne valitsi meidän kyydin sen takia, että se olisi mukava. Haluaisi meidän kanssa olla. Niin. No, mennäänkö takaisin sukkiin? Jos me pääsen tässä vesivehmaan jenkasta yli. Se on nimittäin vesivehmaan jenkka, mitä me vihellettiin. No niin, nyt menee nauramiseksi. Meidän iskä myös kun joskus, jos me muut oltiin silloin, kun me oltiin teinä ja tulossa jostain pitkältä matkalta,
Niin sitten, no silloin oli sitten jo kännykkä. Sitten soitettiin, että mua ollaan vaikka tunnin päästä. Se sanoi, okei, hyvä, me laitan veden kiehumaan. Ja äiti sanoi, että meillä on märkä, tullaan tunnin päästä. No, okei, hyvä, me laitan veden kiehumaan. Sitten se oli siellä kiehuvan veden kanssa oottelemassa. Tultaisi tekemään muu ruoka, koska hän oli sen jo hyvissä ajoin aloittanut. Niin se oli varmaan ihan haalistunut se vesi. Niin. Se, no niin. Mä näyttelin iltapöä keitetään. Mutta kerron nyt sitten, mitä muuta kesken. Niin. No sit mulla on tosiaan tällaisesta kirjavasta. Mutta onko tää se sama? Ei ole sama malli. Ei ole. Ei. Tää on Niina Laitisen. Näkyykö tää siellä? Mä kiiltään. Tai se kesäillanvalssi. Niin, kesäillanvalssi. Sehän on ihana. Niin, tää on tietysti tulee tämmöisessä yksivärisessä paljon paremmin näkyviä kuin sitten tämmöisessä kirjavassa, mutta ne on nyt tällaiset tehnyt kuitenkin. Ja täällä on toinen tulossa. Että nämä varmaan tästä valmistuu joku päivä. Mitäs muuta? No kyllähän seula aina valmistuu. Valmistuu nyt varsinkin, kun me on ryhtynyt tähän keskerästä. Se on kyllä aika sitkeä, siinä mä en ymmärrä, kun sit sä vaan otat, okei, nyt mä teen näitä keskeeräisiä valmiiksi. Katsopas, tää on sinun, saat esitellä. Tää on sun keskeeräinen, ei ole mun. Mitä se on? Joku sun sukatekele löytyi. No niin, kato, nyt tässä on tällaiset vielä värikkäät Niin puupoikat. Ettei nyt ihan oo mikä tahansa. Eiku tämähän on piirakka. Niin on. Eikö tää ole piirakka? On. Sekin on tiistaissa. Niin. Itse asiassa tiistai-aamussa, koska siinä ei ole edes kerätty noita silmukoita. Suljaa siihen. Tiistaihin. Mutta siellä on kiva toi taustapuoli. Kato, jos mä pääsisin tästä tiistaista yli, niin mä voisin... Mut meillä olisi ollut yksi valmiskin. Pakkasit sen. Tää on tätä samaa väriä, mitä mä kudon nytkin. Niin, oot se pakannut? Minkä? Sen main puserot. Olisin tahtonut sen näyttää. Oon pakannut. No se jää sitten ensi kertaa. Kun mulla on ollut sitten tämmönenkin idea, että tän näiden Niina Laitisten. Me menen katsoa, mitä lapset tekee ulkona. Niin, Laitisen sukkien kutomisen lisäksi, niin me on tuonut tänne myös jämälangat tänne meidän vapaa-ajan kotiin. Ja mulla oli ajatuksena, että minä neulon meille kaikille tänne raitasia sukkia ja lapasia ja pipoja ja paitoja ja mitä tahansa. Ja tänä kesänä minä sain maille tehty yhden paijan. Siitä tuli ihan tosi kiva, mutta täytyy se sitten näyttää ensi kerralla, kun sitä ei tässä nyt ole. Mutta niitä sukkia minä olen tehnyt, mutta nekään ei ole nyt tässä meillä. Että ne on tuolla kotona. Minä olen niitä viimeistellyt sitten siellä ja säilyttänyt, kun en ole antanut vielä käyttöön, kun minä haluan, että sitten kaikilla on sellaiset raitaiset sukat ja säärystimiä ja lapasia ja pipoja. Se olisi hauska, kun täällä kuljettaisiin semmosissa vaatteissa. Se olisi ihan kiva. Musta se oli itsestäni kiva idea ja minä tykkään tehdä jämälangoista ja tosiaan niin mulla se Veera Jussilan Jämälanka-kekkerit kirja, niin sehän mua kovasti innosti sitten tekemään tämmöisiä kaikkia. Muistelin siinä just kun siinä on tämä Hameen ohjekin, niin kun minä olen ollut ihan nuori, niin semmoinen vähän yli 20, niin minä olen tehnyt jämälangoista semmoisen, siinä oli niin kuin musta pohjaväri. Aina joka toinen raita oli mustaa ja joka toinen oli sitten, siinä oli pintaneuletta ja kaikkia kirkkaita eri värejä, niin sekä itselläni että siskolle semmoisen hameen ihan vaan omasta päästä silloin tein, ja ne oli kyllä aika hauskat hameet, mutta ne ehkä on ajan saatossa johonkin hävinnyt, eipä niitä enää ole.
semmoisia ajatuksia mulla on siitä. Se kirja tosiaan innosti minusta kovasti, että se on ihan hauska kirja. Ja kivoja perusmalleja, mitä voi sitten varioida niitä värejä itse. Saitko jäämään ne ulos vielä? Joo, hetkeksi niin. Kerron siitä tässä välillä siitä mun Jämälanka-projektista, että kun mä haluaisin kaikille raidalliset sukat ja lapaset ja pipot ja tänne, niin. Että sitten olisi täällä semmoinen oma vaatekerta. Olisi hauskaa. Siinä on vain se ongelma, että en tiedä, miten saanko muut ihmiset lapsensa pukemaan villaneuleita. Vaikka mä tekisin kuinka pehmeästä langasta, niin nuo valittaa. Että villasukkiikin heidän on vaikea saada pitämään, vaikka panisi toisen sukan päälle. Kun täällä nyt olisi ihan kiva, kun olisi villasukat jalassa. Niin, ja vaikka kyllähän niillä vauvoina käytettiin. Että niin, käytettiin. Sinänsä on niin se tuntuma. Niin, että millaista. Onko se nyt vaan sitten joku vai tietty ikä, niin, milloin ei niitä pidetään. Minä luulen, että tuolla voi olla niiden päiväkodissa vähän se, että ne ajattelee, että ne on ulkovaatteita. Että ne ei ole sisävaatteita. Niin, koska ainahan ne on sit silloin pienempänä oli aina riisuttu. Niin, vaikka kuinka laittoi, niin kuin, että se olisi kuulu siihen asuun, niin sitten se oli riisuttu. Semmosta. Näytinkö mä nyt kaikki, mitä meillä täällä oli näin? Mutta ei meidän keskeeräiset kuule tähän lopu. Riva, nämä olikin Sinilän keskeeräiset. Nämä oli Sinilän, joo. Oli ihan kauhea, kun järjestelin niitä torstaina siellä lankoja kotona. Silloin yhtenä päivänä. Niin siellä oli aika monta keskeeräistä. No ihan varmasti. Mutta se on myös yksi mun luonteenpiirre, että musta on hauskaa aloittaa uutta. Mutta eikä se nyt haittaa. No ei se varmasti haittaa. Ja minulla taas kyllä vaan niin kuin jää kesken, kun sitten jos tulee sellainen, sitten ei ehikkä. Ei vaan, ei ehdi. Niin sitten kun sen laskee pois kädestä, ei sitä sitten niin kuin, Niin, se on kun tietysti, tulee joku 3 viikon tauko. niin, se on tietysti täällä hankalaa, että sitten on kauhean kerääminen itsessään, että mihin minä jäin ja mitä minä olin tekemässä. Kun ei niitä viitti koko ajan kuljettaa edes taas näitä töitä. Ja emmehän kyllä siis, minä en taju edelleenkä sitä, että mistä näiden pienten äidit löytää kutomisaikaa. Kyllä mulla on niinku, no, niin tikutettu jotenkin päivät, että aika vaikea venytää. Ja musta tuntuu, että sitten 9 jälkeen illalla minä oon kyllä välillä niin puhki tai sitten teen vielä töitä ja kotitöitä, että ei me pysty niinku, sitten jaksa enää keskittyä käsitöihin. Tosin mä ajattelin, että ehkä sit pitää vaan tehdä silleen, että aina vaan niinku ottaa jonkun käsityön, niin sittenhän tuleehan siitä siis myös niinku rutiini tai sellainen, että sitten ei mieti sitä, väsyttääkö vai. Ja äideillä on kyllä se, että ei voi miettiä sitä, että väsyttääkö vai ei. Täytyy vaan puskea. Niin ehkä tässä asiassa on sama. Ei voi miettiä illalla väsyttääkö vai ei ja tekeekö mieli tehdä jotain vai ei. Pitää vaan puskea, koska muutenhan sitten ei saa aikaiseksi käsitöitä. Ja sitten tulee huono omatunto siitä. En ole kutonut 3 viikkoa. Niin, tai sitten sun pitää laittaa puikoille myös jotain muuta kuin pitsineuleita. Koska miehän saa tehty kaiken näköistä, niin kun lapsia nukutetaan. Mulla on aina niitä nukutusneuleita. Nyt minä olen tehnyt. Toinen on kohta valmis, niin tuon Siirin silmukoitten sitä rusettihuivia. Hän julkaisi semmoisen ohjeen. Musta se oli hauskan näköinen, kun hän teki, niin
ja just kertoi, että se on sellainen hyvä koiraulkoilutushuivi. Että se tuli rusetti tähän, niin se pysyy paikallaan, kun liikkuu tuolla luonnossa. Niin, niin se on sen verran yksinkertainen tehdä, että sitä voi melkein pimeässä tehdä. Niin, mutta mitä ne on ne yksinkertaiset käsityöt? Ei mulla tuu just kuin huivi ja tiskirätti. Ja tiskirätti on niin kuin oikeasti kuitenkin maailman tylsin neula. Tunnet itse, no en piti sanoa miksikään, mutta joka tapauksessa kun neuloo tiskirättiä ja sitten siis kolmasluokkalaiseksi, kun ajattelee, että no okei, mä en kykene niin just tähän tiskirättiin neulamiseen. Ja sitten muut on huiveja ja kaikki muut on hankalia. Niin, mutta esimerkiksi paita, kun siellä pääset erottamaan hihat, niin sen jälkeenhän se on äärettömän helppo. Niin, mutta sitten kun siinä on 3 viikkoa taukoa, sitten siihen tulee se semmoinen käsialanvaihto, sellainen Niin. alue. No, mutta haittaako se sitten? Haittaa. Sitten sitä ei voi käyttää, se ei näytä kaupassa tehdyltä. Eikä näiden kuulukaan kaupassa tehdyltä näyttää. Mun mielestä kuuluu. Mitä järkeä sitten on itse kutoa? 80-luvullakin ajateltiin, että pitää näyttää kaupassa. Mitä järkeä sitten on itse kutoa? Ehkä just se matka. Mutta ehkä se on kyllä ihan, itse asiassa ihan hyvä Ja minä suosittelen raitasukkia. Ne on hauskat tehdä. Ihan hirvittävän hauskat. Eihän niitäkään ole pakko tehdä riemunkirjavia. Kun jos et sä tykkää sellaisista, niin se voi tehdä 2 värillä. Mutta semmoista on helppo tehdä, kun ei siihen tule mitään kuvioon niin lasten kanssa. Niin, mulla on raitasukista ehkä tulee se mieleen, että niissä on semmoista harmaata ja sitten semmoista sellaista, ei laitettukaan kirkkaanpunaista, vaan laitetaankin semmoista marjapuuronpunaista. Ja sitten ne on semmoiset liian löpsyt, sellaiset valtavat jotkut miesten navettasaapassukat. Niin. Mutta oonhan mie nyt tehnyt kauniita. Mutta joka kerta raitasukista minulla tulee se mielikuva. Ja mistähän sekin tulee? Me iskällä oli yhdet semmoista. Ja ne oli jotenkin, mä en tiedä kenen kutoa, mutta ne oli ihan hirveä epämuodellisia. Siis vuosihan oli 88 varmaan. Niin. Niinpä. Mutta ehkä sitä, ehkä mä voisin kerran raitasukkia nykyaikaisista langoista. Niin. Ja myös ajatella sen, että tosiaan se matka on se juttu. Että eihän välttämättä, mitä sitten, jos ei saa, kenelle tässä on tilivelvollinen? No ei vissiin kelleen. Koska ei välttämättä nyt kännykän tai romaanin lukeminen tai joku semmoinen asia, niin tuleeko siitäkään mitään valmista? Ei. Et ehkä se ei haittaa, jos ei koko ajan saa jotakin valmiiksi aikaiseksi. No ei varmaan. Mutta näihin keskeneräisyyden mietteisiin mua joudutaan lopettelemaan ja hakemaan noin lapsukaiset tuolta seuraavalle aterialle. Sellaista se on. Se meni taas se aika. Mutta pieniä hetkiä, hetkiä. Niin, ja ihan kiva. Ja minusta ainakin niin on se hyvä, että joskus saadaan tehtyä näitä jaksoja, koska minusta on hauska katsella toisten jaksoja. Päivällä, kun mä oon yksin kotona, niin kyllä mulla joku on aina seurana siellä, kun mä neulon. Niin se on musta ihan kiva sitten, jos voisi tuottaa jollekin iloa näinkin. Eli kiitos kun teette jaksoja ja kiitos kun katsotte niitä. No niin. Moikka! Moikka!